Hyvää huomenta. Nyt on kello 6 aamulla. Totta. Kello on 6 aamulla ja me ollaan täällä jo nyt pöydän ääressä sen takia, että Johannes lupasi näyttää mulle korttiteema. Mun nimi on siis Johannes Malkamäki ja tässä on... Jose Ahonen. Tai näytti varmaan tuolla Eli tehdään korttitemppu. Meillä on molemmilla korttipakat tässä. Eli ota jo se sun pakka. Tässä vaiheessa täytyy sanoa, että tää ei ole mun korttipakka, tää on Johanneksen korttipakka. Että onko tässä nyt jotain vilunkia? Sä voit tarkistaa sen korttipakan. Mulla on siis sininen, Jose, sulla on punainen pakka. Ja alkaa sulla pakka sekaisin vai ei oo, vielä mä en ole sekoittanut yhtään. Saaks tätä sekoittaa? Sä saat sekoittaa sitä. Ihanaa, sulla on hirveän pehmeät kortit nää. Se on, kato, kun mulla on niin pehmeät kädet, että se välittyy niihin kortteihin. Taitaa olla käytetyt kortit, mitä Johannes mulle antoi tässä. Ne on jonkun verran käytetyt. Taikurilla jonkun verran niitä pakkoja kuluu, niin niitä tulee. Johanneksella on itse asiassa semmonen sivubisnes, että Johannes myy käytettyjä pelikortteja. Jos te haluatte, niitä voitte tilata sellainen vakuumipakatut käytetyt pelikortit Johannekselta. Tiedätkö mitä, jos meidän pitäisi varmaan pistää nettiin myyntiin vakuumipakattuja pelikortteja. Laitetaan hei tohon, meillähän on se holvi, niin missä on teepaitoja muun muassa myynnissä. Niin laitetaan sinne Johanneksen käytetyt pelikortit. Sitten se on vieressä Josen käytetyt bokserit. No ei nyt mennä niin pitkälle. Nyt on pakka sekaisin. Mitä sitten tehdään? Nyt aletaan tätä temppua tekemään. Eli me pitää kaikki tehdä tässä Jose aivan täysin samalla tavalla. Ja sun pitää seurata samalla tavalla. Kyllä. Vaihdetaan heti alkuun pakkoja. Otat sen mun pakka, mä otan tän sun pakan. Pistä se pakka tuohon eteesi ja meidän pitää nyt molempien valita yksi pelikortti ja valitaan se leikkaamalla pakka. Eli nosta pakka suurin piirtein keskeltä tuohon oikealle puolelle. Sen jälkeen kurkkasi se kortti, mihin sä leikkasit. Eli se kortti, mikä tuli sieltä keskeltä, ja näytä vaikka kameralle myös. Mä lupaan, että mä en katso. Äläpä kurki. En kurki. Ja laita se takaisin sen oikein puoleisen pakan päälle. Sen jälkeen ota tää vasemmanpuoleinen pakka ja tiputa se tohon päälle. Aletaan se kortti sinne keskelle. No niin, sä oot pysynyt vielä mukana. Toistaiseksi on ihan tähän aikaan aamusta ja ihan sutjakasti mukana. Eli jatketaan. Ota 2 päällimmäistä korttia ja pistä ne alle. Check. Se on hyvin tärkeää. Sen jälkeen ota toisiksi päällimmäinen kortti, pistä se päällimmäiseksi, pistä sen jälkeen 2 päällimmäistä alle. Kolmanneksi alimmainen alle, 2 alimmaista kaikista alimmaiseksi. Kolmanneksi alimmainen toisiksi päällimmäiseksi. Sen jälkeen vaihda päällimmäisen ja alimmaisen paikkaa. Sen jälkeen pistä päällimmäinen toisiksi päällimmäiseksi ja päällimmäinen kolmanneksi päällimmäiseksi. Pistä 2 vielä päältä alle. Pysyt sen mukana. En pysy. Oliks tää se sun temppu? Olipa helvetin hyvä temppu. Okei, vaihdetaan vielä kerran pakkoja. Toivottavasti tämä onnistuu. Sä et oikein pysy mukana. Tai vaan sun joku juoni saada mut naurualaiseksi koko internetin edessä. Kyllä. No niin. Se on meneekö tää vielä ainainen tehtäväni. Pidemmälle? Tää menee pidemmälle. Eli etitään nyt kumpikin oma korttimme täältä pakasta. Ja laitetaan tohon pöydälle. Toivottavasti sä muistat sen, koska muuten jos tässä ei ole mitään järkeä tässä tempussa. Laita tuohon pöydälle. Ja nyt ensimmäistä kertaa näytä mulle, näytä vielä kameralle, minkä kortin sä oikein valitsit. Ruutujätkä. Ruutujätkä valinta. Tehtiin jo se kaikki ihan samalla tavalla. Melkein. Käytännössä. Niin eikö se myös tarkoita, että meillä pitäisi olla ihan samat kortit? More or less. Hyvä YouTube-väki. Nyt jos on sama kortti, niin... Ruutujätkä! Oh my God! Joo, se oli aika kova temppu. Nyt Johannes lupasi, että se opettaa meille tämän tempun. Te pystytte opettelemaan tämän tempun, kun klikkaatte. Tässä näkyy tämmönen pieni neliö, missä on tempun opetus. Mutta älkää aivan vielä, meillä on pari juttua vielä ennen kuin menette opettelemaan.
Eli heittäkää tähän videoon peukkua ylös tai peukkua alas ja käykää kommentoimassa tuohon kommenttikenttään. Me käydään siellä vastailemassa teidän kauniisiin kommentteihinne. Henkilökohtaisesti ja kaikkien kommentoijien kesken arvotaan Johanneksen käytetty korttipakka. Ja se 14 vakuumipakkauslaitetta vielä menee. Kyllä mä semmoisen hoidan kyllä. Se hoidan pakattua. Pysyy niinku aronit tallella. Kyllä. Yeah. Bujakasha.